tutorial, mitä laitetaan SCS Madin Nitro 4K. Eli te tarvitsette kuusijakoon, headset ja spacerit, SCS ja sitten jutun ja forkin. Ekana laittakaa forkki dekistä ja headsetistä. Sitten laittakaa headsetin spacerit. Näin, just laittakaa ne vaan suoraan näin. Sitten laittakaa SCS. Sitten ottakaa tää juttu, mikä nyt onkaan. Sitten pistäkää sitä tänne ja kiristäkää. Nyt. Kun on kiristetty, laittakaa vaan panko siihen. Noin, sit se on se. Ja sit vaan kiristäkää SCS. Näin. No siinä olisi tutorial.